ja hän on sitten sen jälkeen päästänyt 2 maalia. Tuomas Tarkki, torjuntaprosentti tietysti tämän ottelun jälkeen on se kuuluisa murheellinen, ei murehdita sitä nyt, vaan nyt seurataan millä tavalla tämä rangaistuslaukauskilpailu menee ja miten sitten suomalaispelaajat onnistuvat. Siitä lähtee ensimmäinen suomalaisrankkari ja siinä nyt tulee oikein varsinainen veivaus ja sieltä sitten kylmän viileästi Kim Hirsovich näyttää, että tässä on vähän sellaista, voisinko sanoa, Hollywood-meininkiä, koska Lukas Mensatorkin oli aivan pyörryksissä, että kaveri kääntää niin sanotun afteri-osaston ja iskee siitä sitten rauhallisesti kiekon häkkiin. Siinä voisi sanoa, vaikka tällä kanavalla ei saisi mainostaa, että se oli iso kuppi Gevalia, niin kahville lähti veli. Kyllä, ja nyt katsotaan sitten mikä on Tarkin ensimmäinen homma. Peterton! Eikä onnistu. Näin, siinä pistää tämän hetken Sparta Prahan ykköstykeistä kiekon ohi maalin, joten avaus Suomelta on ollut hyvä. Siinä on Toonina aivan epäonnistunut rystypuolen ohjaus, mutta kyllä kerta kaikkiaan tämä Hirsovicin ratkaisu, niin se täytyy pistää kyllä kaiken näköisiin maalin kimmaroin. Oli ihan varsinainen pelmuilu. Katsotaan vielä uudestaan. Katsokaa nyt. Ui sentä. Ja Lukas Mensator kyselee, että missä mennään. Sitten tulee seuraava tilanne ja siinä on sitten Jukka Voutilainen yrittämässä ratkaisua vuorostaan. Eli HV:n kova maalitykki tällä kaudella, 19 täysosumaa naksuttanut Voutilainen ja siitä hänen ratkaisuyrityksensä ja Mensator siellä pitkällään, joten tilanne jatkuu edelleenkin. Siinä on sitten Jakub Klebis, taitaa olla sitten seuraavana tsekki-yrittäjänä. Tässä on nyt sitten muistettava se, että 3 laukaisijaa on ensin ja Suomella on Hirsovicin maali, joten nyt sitten Jakub Klebis, joka hän lähtee sitten vuorostaan yrittämään Tarkin yllättämistä. Klebis ja nätti on veivaus. Ei pääse minnekään. Klebis veivaa rystypuolelta komeasti häkkiin. Tilanne 1-1, kolmannet laukojat. Se oli näyttävä, hieno harhautus rystypuolelle noin. Ja sitten nosto nätisti sinne, se ei mennyt edes aivan ylähäkkiin. Mutta kun Tarkkeli polvillaan, se oli siellä. Sitten tulee seuraava suomalaistilanne. Siinä on sitten Pirnes. Ja Pirnes pistää kiekon maaliin ja näin. Pirnes tekee 3. maali tässä ottelussa. Pirnes, toivottavasti hän on nyt se ratkaisija, koska mies on ollut ehdottomasti Suomen joukkueen paras pelaaja. Tulee nytkin röyhkeästi ja ohittaa Mensatorin. Ja Suomella 2 onnistumista. Esa Pirnes on ollut ilman muuta suuri nimi. Ja Tuomas, otappa nyt kiinni sitten. Otappa kiinni Marekin laukaus. Marek, ei mitään mahdollisuutta. Magnitogorskin keskushyökkääjä jysäyttää sellaisen pommin sinne yläpesään, että ei se jätä mitään mahdollisuutta Tarkille. Ja nyt sitten mennään 1 laukaisija kerrallaan. Nyt pitäisi olla se tilanne ja se sääntö, että 1 laukaisija kerrallaan. Siinä oli Marekiltakin loistava harhautus. Ja näin molemmilla 2 onnistumista. Seuraavana on sitten Hirsovich jälleen siellä uudelleen. Ja saapa nähdä nyt mitä Mensator miettii. Edellisen kerran kaveri tuli pakki päällä siellä. Mutta nyt sitten, siellä nyt sitten tämän ottelun päätuomari kävi kommentamassa tilanteen. Ja tietysti nyt tämä tilanne jatkuu sitten niin, että vaihdetaan näin päin. Eli vaihtuu niin sanottu suunnanmuutos. Kyllä. Sääntö on selvä, ampumajärjestys vaihtuu. Jakub Klebis, edellinen harhautus oli hyvä. Mitä nyt tekee sitten Tarkki? Torjuu. Tuomas Tarkki torjuu. Jakub Klebis yrittää tällä kertaa sitten pistää längistä sisään. Ja sitten, onko sitten Hirsovich, joka sieltä komennetaan, niin kuin hän yritti äsken jo päästä sinne. Siinä Klebis uudelleen vielä. Sieltä tulee laukausyritys. Ja Ränni on kiinni sitten. Uudestaan ja mikä on Hirsovicin näyte. Kyllä on, täytyy sanoa, että kyllä jokeripelaaja on iskenyt itsensä tässä ottelussa kyllä rankkari kuninkaaksi. Siinä ohjaajakin oli pikkaisen myöhässä. Katsotaan uudelleen Hirsovich, mitkä leipomiset. Ja tämän leipomisen jälkeen torttu on valmis. Suomi voittaa rankkareilla Tsekin. Kim Hirsovich, rankkari kuningas, Esa Pirnes muuten kuningas. Kyllä joo, mähti loistavia rankkareita ja kyllä niin kuin ne on